No niin, ja sitten se olisi aika palata tuohon pitkäkattoisen nosturin vallottajaan. Ja ruveta kasaa se loppuun. Alakerta siinä on tosiaan kasaasa, vauhtipyörä ja vesipumppua vaille. Ja sit tosahan tuo joka jokkismiehen unelmalaatikko M47 puolittaja vitosen paikalla, niin oikein herkku. Ruvetaan kasaan nämä jäteläjät yhteen. No, Volvon tekohan keskeytyi heti alakuussa. En tiedä, piti tulla kahtelen jotakin tämmöstä. Vähän jotakin vettä ja mäen nyppylöitä. Pääsispä jo talliin. No niin, se olisi reissulta palattu heti hommien kimppuun ja tosiaan olisi tarkoitus saada tuo iso Volvo kuntoon. Sais sen tallista pois eestä ja penkitettyä se valmiiksi ensi kesäksi. Sierrahan jo oottelee ensi kesää tai talvia, eihän sitä tiedä milloin sillä ajetaan. Ajetaan sitten joskus. Mut niin, tähän täytyis säädellä venttiilit tähän kanteen. Tähänkin on nokkalinja oikastu. Siitä voi laittaa videon pätkä tai laitetaan linkkiä aiempaa videoon, missä se näkyy se nokkatyö. Niin. Aletaan tästä säätää venttiilejä. Elikkä tässähän on tämmönen kiinalainen Volvo on tehty venttiili niin tekätäänpä sitä reikää, että kui se osuu sinne. No, siellähän näkyy aika iso ilmarako, eli meidän täytyy lyhentää sitä aika raskaasti, niin rääpästäänpä siitä pätkä pois. Otetaan lyhennys ja karkia en salakuu, vaan laikkakoneella tästä. Noin vähän törsteitäkin pois päästä, niin mukavampi tökätä reikä. No niin, ei olisi enää niin paha. Saataisiko me kamera kääntyy tonne. Petovia. Tuo olikin haasteellinen. Ja zoomataanpa tuonne koneen tykö. Nui. Ei katkaista heti videota. Eikä tuossa on tommonen venttiilimasiina. Mä otan toisen kameran käteen. Niin saa nähdä miten se toimii. Ja sitä sähköt pois päältä äkkiä, kännä pääsen sähköt päin.
Laitetaan tästä nyt videokuvaus päälle. Eli nyppästään kone käyntiin ja käännetään vähän syöttyä ja lisää syöttyä ja siellä ei siis vielä välystä ollut. Niin kärsii vielä jonkun verran oikasta tuota päätä. Noin. Nyt voidaan käydä kahtoon välys. Niin, testataanpa venttiiliä ja reikää. Kato, siitä lähti sen verta pois, että sinne tuli joku välys. Tämän pitää kahtua rakotulukilla paljonko sinne nyt tuli, niin osais sitten lyhentää oikean määrä. Kymppi ei mene ja vitonen menee, sillä on varmaan sitten joku 7 välystä. Meillä on targetti semmonen 25 tietokoneen mukaan välys tuolle nokalle, mikä tähän on tehty. Niin, täytyy vielä vähän lyhentää venttiiliä. No niin, nyt sitä olisi summassa lyhennetty vähän sitten tuossa. Nakataanpa se paikalleen tuonne reikään. Ja 20 menee. Joo, pitää vielä 500 ottaa pois päästä, mutta osaanko mä sitä näyttää, että se näin? Joo, kyllä se näkyy. Eli tässä menee tuo venttiilin pää menee melkein lukkouraa valmiissa mitansa. Niin tähän joutuu tekemään sitten uusia lukkouria. Ainakin yhden alaspäin. Niin säätetään nyt nuo loput venttiilit ja näytetään sitten tuo lukkouran teko. No niin, venttiilit on saatu sääjettyä ja nokkautettu pois ja no saanko laittaa kameraa? No melkein tuosta näkee, että tuo venttiilin päähän menee lautastaso alapuolelle, eli senkin takia pitää siirtää uraa. Mutta katsotaanpa vähän asennusmittaa, että paljonko sitä siirretään. Mitataan ensin tämä tästä lautasen pieltä. No se pyöristetään 4,7. Tuo missä se nyt on. Sitten annetaan tuonne olla tuolla. Mä laitan tänne jo jousen ja lautasen tähän vehkeeseen valaamiksi. Niin nakataanpa se siihen 4,7 ensi alkuun, että minkälaista painetta siellä tulee. No niin, se olisi 47, niin siinä olisi 41 kiloa seetiä. Se olisi ihan tosi jees, mutta katsotaan paljonko siinä on. Osaanko mä laskea? En hitos. 47 siitä 13,5 pois, niin sehän silloin on 33,5.
Painekin olisi tosi makia, 95. Mutta meidän pitää uraa viedä ainakin 1 pykälällä alaspäin, niin no niin, katsotaanpa mitä sitä tulee. 44,3, jos olisi tuo asetuspaine, jos vie lukkouraa pykälää alaspäin, niin kuin tiukaksi se sitten menee. No 49, 50, ei olisi kovin katastrofi. Sitten siihen 13,5 on 30,8. No se kyllä kelepaa. Tehdään 1 ura lisää noihin venttiileihin, niin kestääpähän sitten kiertääkin. Sillä siitä tulee hyvä. Ja sitten ottaa se venttiilin pää, ottaa sinne nostinkuppi eikä lautanen. Niin käypä tekee urat. No niin, eli venttiilin lukkouran teko. Meillä on siihen käytössä tämmöisiä ihan oikeita teriä. Se on sen verran kahto, että silmällä olisi tuolla uran pohjalla kohdallaan tuo. Nollataan laitteet siihen ja luukku kiinni. Sorvi pyörii. Sitten otetaan 2,7 milliä alaspäin. Noin. Ja sitten painetaan siihen uraa. Noin. Täällä on kello 0 satulta. Meillä pitäisi olla siinä oikeinkin hyvä lukkoura. Tää jäi törstettä, niin pyöräytetään vielä pikkusen ja otan viilalla tosta pois. Ja se on siinä. Valmis tuota. No niin, lukkourat on saatu tehtyä, mutta sitten yksi tosi tärkeä juttu venttiilien kestävyyden kannalta, mitä on nykyään korjannut aivan tuskisaan melkein lähes kaikkien moottoreiden, mitä tänä vuonna on tullut kasattua, niin on yksi ongelma ollut. Eli meillä on lukot tässä paikalla ja tämä venttiili pyörii tässä näin, vaikka mä puristan täysiä noista lukoista. Ja siinä on väliä, koska lukkojen päät vastaa toisiinsa. No, ei ole iso välyys, mutta siinähän ei saisi olla väliä. Eli pitää vähän sen koneistaa noita lukkoja. Saadaan siihen välyys, että se puristuu tuota venttiiliä vasten. Kaikkihan tietää, mitä sitä tapahtuu. Kun se on väliä, niin se pääsee hölökkäseen. Lukot tuossa ja sitten menee venttiili lukkourasta poikki. Eli jos haluaa, että se katkea lukkourasta, niin kannattaa tehdä ne sillä, että ne puristaa oikeasti venttiiliä eikä vaan hölökkäse siinä venttiilivarren ympärillä. Ei mulla muuta. No, kannessa ei olisi enää sitä, kun tuonne on lukkourat tehty. Sitten pitää katsoa lukokuntoa ja oikasta kansi, pestä ja kasata, niin niistä nyt ei kanneen oikaisusta on nähty niin paljon
juttuja muutenkin, niin sitä tai tarvita mitään sen kummemmin esitellä. Niin. Eiköhän me sitten vaan anna tuon kansiasia olla ja lyö se nippuun ja otetaan se kyyti mukaan. No niin, ja nyt takaisin autotallissa satin kansi. Tässä sain kannen kasaan. Sehän oli tarkoitus räpsäyttää paikalle, mutta kohtasi semmosen pienen ongelman, että unohin kannen tiivisteen hallille. Joo, no olihan tuossa nyt kuitenkin kannen teosta tai venttiilihommista vähän jotakin, tai venttiiliasioista. Mutta niin. Edellinen videohan näytti herättävän hyvinkin suurta mielenkiintoa, niin kommentoikaa toki, jos on jotakin aiheita, asioita, mikä kiinnostaa paljon, niin voin koittaa tehdä sellaista videoa, ja selkeästi näkyy olevan, että ihmisiä ehkä kiinnosti, kun kerroinkin jotakin asioita vähän enempi. Niin jos semmonen tämän tyylinen tai sen tyylinen kiinnostaa, niin kerro toki. Mut joo, seuraavalla Volvo-videolla sitten kerta se kannen tiiviste nyt on unohtu. Niin, kasataan moottori, lyödään se paikalleen. Toivotaan, että se lähtee käyntiin, kun siinä on tuo joku megasquirttisysteemi. Saa nähdä, lähteekö. Ja jos se lähtee, niin käydään penkissä myös sillä videolla. Elikkä ei muuta kuin moro.